Tässä videossa tutustutaan Wisemail-uutiskirjetyökalun käyttöön. Aloitetaan kirjautumalla sisään ja siirtymällä järjestelmän hallintapuolelle. Markkinointiotsikon alla voidaan tarkastella viestinnän yhteenvetoa ja lähetettyjen sähköpostien toimivuutta. Uuden sähköpostin rakentamiseen päästään klikkaamalla sähköpostin markkinointi ja sähköpostipainikkeita. Tässäkin näkymässä järjestelmä tarjoaa analytiikkaa aikaisemmista sähköpostiviesteistä. Aloitetaan uutiskirjeen luominen klikkaamalla uusi sähköposti-painiketta. Aluksi täydennetään sähköpostin perustiedot. Nimen ja aiheen lisäksi sähköpostille asetetaan muun muassa lähettäjän osoite sekä sähköpostin peruutusryhmä. Peruuttaessaan esimerkiksi uutiskirjeen asiakas voi silti vastaanottaa kanta-asiakasetukirjeitä. Seuraavaksi voidaan aloittaa varsinaisen sähköpostin rakentaminen. Sähköpostiin voidaan tuoda suoraan koko etusivun sisältö tai vaihtoehtoisesti valita artikkelihallinnasta halutut artikkelit. Etusivun liittäminen on kätevä toiminto, mikäli etusivulla käytetään paljon automaattisesti päivittyviä rakenteita. Sähköpostin muokkaaminen tapahtuu CMS-julkaisujärjestelmästä tutulla sisältöeditorilla. Postista voidaan siis poistaa ylimääräisiä elementtejä tai tuoda niitä lisää oikealla näkyvästä editorista. Elementtien tuominen tapahtuu raahaamalla ne halutulle paikalle tai vaihtoehtoisesti klikkaamalla niitä, jolloin ne siirtyvät automaattisesti sivun pohjalle. Uutiskirjeeseen liitettyjä etusivun sisältöjä voidaan helposti täydentää artikkelihallinnasta valituilla artikkeleilla. Hakukenttään kirjoitetaan osa artikkelin nimestä, mahdollinen hakusana tai artikkelin tekijän nimi. Lopuksi valitaan haluttu artikkeli, valitaan sen asettelu ja tallennetaan valinta. Uutiskirjeen asettelua voidaan kätevästi muuttaa myös palstajaolla. Palstajako raahataan muiden elementtien tavoin halutulle paikalle. Tällöin se koskee vain valittua aluetta eikä koko uutiskirjeen asettelua. Esimerkiksi artikkeleja tai kuvia voidaan tuoda 3kin rinnakkain, jotta uutiskirjeestä ei tule liian pitkä. Toisinaan kuvia ja artikkeleita lisättäessä asettelu voi näyttää hieman ahtaalta, mutta siihen saadaan helposti väljyyttä lisäämällä erotin viivoja. Sähköpostiin on hyvä laittaa myös ingressi, josta kerrotaan lyhyesti uutiskirjeen keskeisimmät sisällöt. Mitään rajoitteita ei varsinaisesti ole, vaan sisältöjä voi tuoda mielensä mukaan asettelusta riippumatta. Mikäli uusi elementti ei mielestäsi sovellu vanhaan asetteluun, palstajakoa voidaan helposti muuttaa tuomalla uusi palstaelementti. Jälleen kerran erotin viivoilla saadaan näkyvästä selkeämpi ja helppolukuisempi. Kun halutut elementit on tuotu, voidaan siirtyä viestin esikatseluun. Esikatselun voi tehdä niin perinteisessä kuin mobiilinäkymässäkin. Lisäksi työn alla oleva sähköposti tai uutiskirje voidaan lähettää testiviestinä ennen varsinaista lähetystä. Seuraava vaihe on vastaanottajien valinta. Järjestelmään voidaan rakentaa valmiita postituslistoja. Lopuksi siirrytään sähköpostin lähettämiseen. Sähköposti voidaan lähettää heti tai se voidaan ajastaa lähteväksi haluttuna päivämääränä ja kellonaikana. Tutustutaan vielä postituslistojen rakentamiseen ja hallintaan. Uusi lista -painiketta painamalla aukeaa laatikko, johon syötetään uuden postituslistan nimi, postituslistan kuvaus ja postituslistan omistaja. Henkilöitä voidaan hallinnoida klikkaamalla haluttua postituslistaa. Henkilöitä voidaan lisätä tai poistaa listalta. Postituslista hyödyntää CRM-asiakkuuden hallintajärjestelmää. Jälleen kerran kaikki samassa järjestelmässä ideologia helpottaa työn suorittamista. Postituslistaan voidaan asettaa myös sääntöjä, joiden avulla henkilöt siirtyvät automaattisesti postituslistalle. Listaa ei siis tarvitse erikseen päivittää, vaan tiedot tulevat suoraan CRM-asiakkuuden hallintajärjestelmästä. Toivottavasti tästä videosta oli sinulle hyötyä. Mikäli sinua jäi askarruttamaan jokin kysymys, olethan meihin yhteydessä.